Teemaviikon julkilausuma. Itse saa päättää. Itsenäistä elämäämme on kunnioitettava. Jokaisella meistä on oikeus itsenäiseen elämään. Jokaisen ihmisen elämä on ainutkertainen ja erilainen. Miksi meitä vammaisia ihmisiä ei kuunnella riittävästi? Emme hyväksy sitä, että meidät ohitetaan päätöksenteoissa. Vaadimme, että meidät otetaan vakavasti. Tahdomme jakaa oikeaa tietoa kokemuksistamme muille. Tahdomme jakaa oikeaa tietoa päättäjille siitä, mitä palveluja ja tukea tarvitsemme. Miksi meitä ei kysytä soten uudistamisesta? Vaikka se koskee juuri meitä, vammaisia ihmisiä on kuunneltava. Kun palveluja uudistetaan, lisäksi me vaadimme, että vammaisten ihmisten tarvitsemien palvelujen kilpailutus on lopetettava. Itsenäinen elämämme ei ole kauppatavaraa. Jokaisen ihmisen tuen tarpeet ovat hyvin yksilöllisiä. Me tarvitsemme tukea ja koulutusta, että voimme kertoa asiamme palvelusta ja niiden saatavuudesta on kerrottava selkokielellä. Kun käytämme palveluja, tukena voisi olla puolueeton asiantuntija, joka auttaa meitä saamaan sopivat ja oikeat palvelut. Paljon tukea tarvitsevien mielipiteitä ja kokemuksia on kuunneltava. Vammaisia ja erilaisia ihmisiä on kunnioitettava bussimatkalla, työelämässä, asuinpalveluissa ja koulujen opetuksessa yhdenvertaisesti. Meidän itsenäistä elämäämme on kunnioitettava. Olemme oman elämämme kokemusasiantuntijoita. Julkilausuma on annettu Meitsäärin vuosikokouksessa 2018.